Tilannekatsaus. Tuossa oli tuommoista kolina-ongelmaa, mikä alkoi aivan yhtäkkiä. Se selvisi, mikä se aiheuttaa. Ja semmonen pikku vinkki, että jos joku tuntuu väärälle, mutta että sä saat silti sen toimimaan, niin se ei välttämättä ole se paras ratkaisu. Nimittäin tämänkin olisi voinut välttää. Mulla oli sekoittunut silloin, kun mä kasasin ton moottorin vaihteisto. Sekoittunut 2 sarjaa vauhtipyörän pultteja. Ja niillä ensimmäisillä, mitä mä sinne kokeilin, lähti menemään ihan nätisti. Sitten ne vähän tahmas. Mä että olisiko tuonne kierteisiin jäänyt jotakin töhnää. Tästä sitten ajatellut niin, ja totta kai niinkö laiskalla ihmisellä on tapana, niin pulttipyssyllä sievästi kiinni. Käsi alkaa vetämään momenttiin, niin eipä sitä loppua tuukka. No. Siinä sitten koitettiin mennä mistä aitaan matali, eli punaista Loctite kierrelukitetta pultteihin ja aina napsun verran tiukemmalle, ja ne sai aika tiukalle, mutta ilmeisesti ei tarpeeksi tiukalle, eli sieltä pääsi vauhtipyörä löysälle, niin kuin näettekin tuosta videosta, ja kolisi siellä menemään. Nyt eletään 7. päivää 8. Ja ensi maanantaina olisi Helicoil-sarja. Pitäisi olla tuohon, tilasin. Niin. Tehdään uudet kierteet sinne, tai Helicoil tehdään ja kokeilla onnea niillä. Katsoo, että toi vauhtipyörä muuten on ok, että ne on pultin reijät sorvaantunut tossa samalla. Tuommoinen sarja tuli. No nyt pitäisi kestää siinä. Lähdetään työstämään. Joo. Kun se auta kun kokeilla. Kokeillaan mitä tästä tehdään. Muuta kuin sanomasta. Jos tulisi. On kyllä melko hankala se on. Vähän läppänä olla suora. Tuo Helicoil nyt toimii tässä. On nimittäin vähän työläs paikka alkaa tekemään aikaan paikallaan. Nimittäin uusia juttuja sitten jos ei toimi. Pitäisikö mun mitata tuo, että tehdään joku mitta, milloin se pohjaa. Ei tuu veettyä ton
pohjalle asti. Se voisi olla. Tämähän on niinkö 9, varmaan 9,5 paksu tuo kiinnityspinta. Tämä pultti on 23. Ja sieltähän oli 13,5 sieltä tapista. Eikä 10 milliä. 10 milliä menee tuo pultti sinne sisään. Ei. Vittu. 23 miinus 9,5. 23 miinus 10 on 13. Niinkä 13,5. Eli 13,5 milliä. Tämä pultti menee sinne sisään. Tilannepäivitystä. Helikoilit on tehty. Tässä on kiristettyä. Se on nyt siellä paikallaan ja vauhtipyörän paikallaan vaan. On melko hankala pitää toisella kädellä kiinni siitä ja toisella vääntää tuonne 100 newtonissa. Nosturi olisi kova sana. Eipä sitä oo ennenkään tarvinnut, niin ei sitä tarvii nytkään. Keksää joku tuohon, että pysyy paikalla. Huhhuh. Niin se voisi olla. Kippaa mä vähän. Oho, se on kiinni. Sekin on kiinni. Nuo 2 onkin riittää. Vapaus.
Noin. Ei ollut paha homma. Nyt jos se pysyisi paikallaan, niin olisin todella kiitollinen. En haluaisi tehdä tätä ihan heti uudestaankaan. Vaikka sinänsä tää on nopea ja nopea homma käyttää tuo laatikko irti. Tunti puolitoista, mutta silti se on suhteellisen vastenmielinen. Ainakin ilman nosturi. Eiköhän tämä ollut tässä ja pistetään tämä jakso pakettiin tällä, että se vauhtipyörä on kiinni tuolla. Mä en tiedä yhtään miten mä kerkeen tehdä. Nyttenkin on jo kiire. Seuraava videoon toivottavasti tulee, kun siellä on voimasiirto kiinni ja jos sillä pääsisi vaikka vähän sutiimaan. Se olisi ainakin tavoite. Palataan sitten. Oli semmonen testilenkki. Se lykkäs öljyt pihalle.